Hei, Samsung Galaxy S-puhelimessa on Wave-mallista tuttu TouchWiz 3.0 käyttöliittymä. Jos katsoit kyseistä luuria käsittelevän videosarjamme, on nyt nähtävässä Galaxy S paljon tuttua. Galaxy S:n työpöytä koostuu kaikkiaan 7 eri näkymästä. Näkymien välillä vaihtelu onnistuu paitsi ruutua pyyhkäisemällä, niin myös ylhäältä löytyvillä pallukoilla. Ne nopeuttavat erityisesti päästä päähän liikkumista. Työpöytiä voi tuttuun tapaan muokata Widget-minisovelluksilla, joita löytyy vakiona ihan mukava määrä. Esimerkiksi Googlen hakupalkkia, työkalupalkkia, josta voi säätää Wi-Fi:ta, Bluetootha pois päälle ja muun muassa näytön kirkkautta. Löytyy myös YouTube-palkkia, josta pääsee YouTube-sovellukseen, voi tehdä hakuja ynnä muuta. Löytyy myös Samsungin oma Daily Briefing-minisovellus, joka on tuttu muun muassa Waveista, eli kyseinen minisovellus hakee tietoja eri palvelusta, kuten säätietoja, finanssitietoja ja uutisia. Feeds and Updates on myös tuttu Waveista, eli kyseinen minisovellus hakee tietoja sosiaalista palvelusta, kuten Twitteristä ja Facebookista. Sen avulla onnistuu myös oman statuksen päivittäminen. Minisovelluksen lisääminen työpöydälle on yksinkertaista. Pitkä painallus näytöllä tuo esiin valikon, josta voi valita haluamansa toiminnan. Samsung on kategorioinut omat minisovelluksensa oman otsikon alle, josta ne löytyvät kätevästi. Muiden minisovellukset löytyvät vastaavasti pienoisohjelmat otsikon alta. Minisovelluksen lisääminen onnistuu klikkaamalla haluttua widgettiä, joka ilmestyy työpöydälle ja jota voi siirrellä haluamansa paikkaan. Poistaminen on myös helppoa. Minisovelluksen lisäksi työpöydältä löytyy 4 pikakuvaketta, joita voi muokata päävalikon kautta. Keskeistä osaa työpöydällä näyttelee myös vetovalikko, johon pääsee toki käsiksi myös muualla kuin itse työpöydällä. Jälleen Waveista tutulla tavalla mukana on erityinen palkki, josta voi säätää Wi-Fi ja Bluetoothin päälle ja pois sekä puhelimen äänettömälle ja värinälle. Niiden alapuolelta löytyy mahdolliset ilmoitukset esimerkiksi saapuneista tekstiviesteistä. Palkilla onnistuu myös musiikkisoittimen säätäminen, jota voitaisiin käyttää esimerkkinä. Jos musiikkisoitin laitetaan päälle, ilmestyy musiikkisoittimen pika näppäimet vetovalikko. Mielenkiintoinen yksityiskohta on myös se, että musiikkisoitinta pystyy hallitsemaan lukitusnäkymästä. Erittäin kekseliäs ja kaiken lisäksi käytännöllinen toiminto. Työpöydälle saa myös Widget-minisovelluksen lisäksi sovelluksiin pikakuvakkeita, joiden lisääminen on varsin yksinkertaista. Pitkä painallus halutun sovelluksen kohdalla, jonka jälkeen sen voi lisätä työpöydälle. Tähän tapaan. Eli työpöytää pystyy muokkaamaan erittäin kattavasti. Lopuksi voitaisiin katsoa vielä QWERTY-näppäimistöä ja Swipe-tekstin syöttötekniikkaa, joka on integroitu käyttöliittymään vahvasti mukaan. Hakaistaan muistio. Itse QWERTY-näppäimistö on varsin hyvä. Nyt käytössä onkin itse asiassa Swipe, joka toimii siis näpyttelyn sijaan sormea näytöllä numeroiden ja kirjaimen päällä liikuttelemalla. Eli tähän tapaan.
Näin. Erittäin käyttökelpoinen, mutta ikävä kyllä se ei tässä vaiheessa tue suomen kieltä, joten suomeksi sillä on käytännössä katsoen mahdoton kirjoittaa, koska tekniikka tukeutuu kuitenkin vahvasti ennakoivan tekstin syöttöön. Samusin oma kuuverti löytyy myös, joka on hieman perinteisemmän näköinen ja hyvä huomio on tietenkin, että mukana on ääkköset ja ööksöset omien näppäimien takaa, joka tekee kirjoittamisesta nopeampaa. Erityisesti vaakatasossa näppäimistö on erittäin onnistunut. Näppäimet ovat isoja ja näin ollen tuntumaan hyvä. Kuten näkyy, niin kirjoittaminen on melkoisen nopea. Siinä oli katsaus Samsung Touch Switch 3.0 käyttöliittymän Galaxy S:ssä. Palaamisiin ja näkemisiin. Heippa!